Hei. Päivä numero... Onko päivä 3? Mitä nyt tapahtuu? Arttu ja Matsku lähti tupakalle ja tuota... Komppeja jatketaan nyt. Mitä Jussi mietti? En mä oikein mieti mitään. Päivitystä vielä. Mietin hashtagkeja. Tässä kertsissä ei hirveesti oo muuta, no sitä sinä juttua ollaan mietitty, niin. Mutta sais olla vähän musta. Niin. Helvetti. Keksittiin, jos me tuolla meneillä olemme. Mutta... Ottiko joku videosta? No. My name is Ernie, and I have a ball, because my second ball was very hard surgery. It used to be Ernie balls. Yes, I used to have balls, but now I have a ball. Because my Prime Minister of India said that there are so many population there, and
every Indian man should carry their balls. One ball off. Yeah, one ball only. He's Mr. Balls.